siilipyssy. Tervetuloa Sipan jatkepajalle. Tällä kertaa päivitetään tuohon mun E30 perään 4-lyinen lukko, koska viime kesänä vanha lukkoperä alkoi luistamaan, kun vetäisin 10 varttimallin vetoa putkeen. Ilmeisesti öljyt kävi niin kuumana, että ne tihkuu joka rausta pihalle sotkien auton peräpään ja päästi lukon levyt paskomaan itsensä. No, ennen kuin aletaan haukkumaan Bemarin lukkoperät paskaksi, niin mitään muistaa, että onhan tuo yli 30 vuotta vanha lukkoperä, mitä ei ole ikinä huolettu, ja sen läpi työnnetään nyt 3 kertaa enemmän tehoa, mihin se on ikinä tarkoitettu. Ja silti se kesti reilun 10 000 kilometriä rääkkiä meikän käytössä. Eiköhän me anneta tuo hajominen anteeksi. Nyt kun kerta tuonne lukkoon pitää koskia, niin siinä olisi tosiaan tarkoitus päivittää se vanha 2-levyinen kytkin 4-levyiseen. En tiedä, tarvitseeko tämä auto nyt niin jäykkää lukkoa, mutta ihan mielenkiinnosta katsotaan, minkälaiset vaikutukset muutoksella on. Että parantaako se vetopitoa ja auton hallittavuutta, vai onko lopputuloksena ajokelvoton paskokasa, mikä hypyttää vittumaisesti takarenkataan parkkipaikalla. Jotta kokeilmaan päästään, niin ensimmäiseksi pitää perästä ottaa öljyt pihalle, jotta kankaansi veksi, että päästään sisuskaluihin käsiksi. Öljyt oli ihan ok näköiset, mutta pohjalla oli melkoista metallimuhjutahnaa. Koska perä ei ole muuten oireilut kuin että lukko lakkasi pitämästä, niin oletetaan, että se on peräisin ihan vain lukon kitkalevyistä. Öljyt kun on valutettu, voidaan poskilakerit avata ja poistaa koko lukkoyksikkö ja lautaspyörämöykky perästä. Ja hyvä, että oli uudet pultit mukana. Mikä? Ihan hyvä, että uudet pultit mukana. Menikö työllä? Niin vähän niinku nyspäämiseksi.
Lukon kitkalevyt ja dogplatet on aivan loppu ja siellä on ollut metallia vasten jo pitkään. Melko urat päässyt jo syntymään. No niin, ja sitten pikku tämmönen tarkennus, mikä varmaan moni nyt ihmettelee, että miten tänne 4 levyn setti sitten pistetään tonne perään sisään. Eli tässä meillä on nyt mitä tuossa vakioperässä on paikalla, eli siellä on 2 tämmöistä kitkalevyä ja mikä dogplate, mikä mä en tiedä suomenkielistä nimiä tälle, mutta dogplateiksi noita sanotaan englanniksi, niin siellä on 2 tämmöistä paria tuolla perässä ja näillä se perä on, onko se nyt 25% lukkoperä. Sitten jos me halutaan lisää lukotusta, niin se on mahdollista tehdä lisäämällä näitä kitkalevyparia, eli lisää pinta-alaa, mikä täällä pitää. Jotkuhan lisää sitä esijännitystä, mutta esijännitys ei lisää sen lukkoperän sitä pitävyyttä. Se vaan lisää sitä esijännitystä, että kuinka tiukka se on niin ennen kuin rupeaa renkaat pyörimään vastakkain siellä. Että lukkoperähän tekee sillä, että siinä on ne pieni tasauspyörästä keskellä ja siinä on semmoiset ramppikulmat ja kun se renkaat pyörii eri tahtiin, ne alkaa kääntää toiseen vastaan ja nousee niille ramppikulmille ja puristaa näitä kitkalevyparia tästä yhteen ja sitä kautta lukottaa sitä perää. Niin esijännitystä lisäämällä voi vaan lisätä, että kuinka äkkiä se ottaa kiinni. Siihen esijännitykseen ei nyt tässä koskettu ollenkaan, halutaan lisätä vaan sen perän lukottavuutta, koska meillä on tehokas auto ja ajetaan se meillä, niin kuin näkyy, niin nämä vakiolevyt näköjään. Okei, on nämä 30 vuotta sillä pyörinyt ja sitten nyt vasta kun tuli kova rasitus, nämä antoi periksi, että nyt huonoja on nämä vakiot, että monesti riittää kun vaihdat vaan nämä ehjiä ja kovaa ajua, mutta nyt ajateltiin kokeilla, että tehdään sen kunnolla perää ja katsotaan mitä se tehdään. Eli normaalisti on 2 tämmöistä paria, mutta sitten jos halutaan lisätä 3. pari, joka internetti kertoo, että tulee 40 perää siitä, eli 40% lukkoperä, niin sitten otetaan sieltä
siellä pohjalla on tämmönen, tai ihan pohjalla siellä on se jousiprikkakin ja mitä siellä on, mutta siellä on tänne 2 mm spaceri välissä. Ja tämä 2 mm spaceri saattaa olla just sama paksuinen mitä kitkälevyt ja tämä Dogspot pari, eli ne on 4 mm ja tämä on 4 mm, eli jos haluaa 3 tämmöistä levyparia, niin nakataan tämä pois ja lisätään tähän 3 levyparia ja saadaan 40 perään, eli se on hyvin helppo tehdä sellainen päivitys. No, miten me saadaan sitten 4 näitä levypareja sinne? No, se tapahtuu sillä, että tästä ruvetaan koneistamaan pois tästä päätykappaleesta jonkun verran. Eli käytännössä tästä otetaan 4 milliä pois, niin saadaan 4 levypari tänne pistettyä tänne perään sisään. No, tätä ei ole pakko koneistaa, kun tässä Racing Different setissä tulee, näitä vissiin saa pelkille levyilläkin, mutta siinä tulee uusi tämä päätykappale tilalle. Ja tästä kun katsotaan, niin tässähän tämä on ohkaisempi. Ja tämä nyt sattuu olemaan yllättäen just 4 milliä ohkaisempi mitä tämä näin. Eli vaihdetaan vaan tämä alkuperäisen tilalle, niin saadaan mahtumaan 4 levyparia. Okei, siis vaihdetaan tämä ja otetaan se spaceri pois, mikä oli välissä, niin saadaan 4 levyparia mahtumaan tonne perään. Eli sitä ollaan tässä näin tekemässä. Ja tässä on vielä semmonenkin etu, eli jos käännetään ympäri, täällä on tämä vakio. Tässä on tää on niinku periaatteessa niinku putken päässä tämä laakerin paikka. Tää on niinku onttu täältä aika syvällekin ja tää on tosta valupaskaa tämä osa. Niin ainakin noissa pikku typ 168 perissä, niin tämähän tahtoo tästä rapsahtaa poikki täältä jostakin vähän mikä tämä putken päässä on tämä laakeri tässä. En oo kyllä nähnyt, että 188 olisi rasahtanut, mutta kumminkin tää on yksi heikko paikka, niin kun huomasin tästä se puuttuu tämä ura kokonaan. Niin tämä on paljon jämyympi tämä näin, mitä tämä alkuperäinen ja tätä pitää vaan tämä sokka sitten vaihtaa tänne sisään, että tämä tumppi lukittuu paikalleen tänne, mutta tämä pistää vaan tilalle ja tämä ei pitäisi, täällä on nämä urat sun muuta voitelua varten, että ei pitäisi vaikuttaa mitenkään muuten negatiivisesti. Ja sitten toki tämähän ei varmaan ole aivan niin mittatarkka mitä tämä alkuperäinen, että todennäköisesti joutuu nyt simmaamaan tämä perään uusiksi, mutta kumminkin. Joo, se on tulevaisuuden Pasi täällä, morjesta päivää ja tässä semmonen homma mikä jäi tuossa aikaisemmin tekemättä tuossa kun kuvattiin oikeaperän kassausta, niin tämä on semmonen homma mitä nyt tehdä, että olisi oikeasti mitata tarkkaan, että mahtuuko nämä kaikki tänne paikalle. Eli tässä on nyt tehty sillä, että täällä on kaikki muut tänne perään kasattu sisälle paikalleen, paitsi nämä 2 jousiprikkaa, mitkä on niinku täällä kummallakin puolella tällä ja näin. Ja kun tämä kasataan, niin nämä jousiprikat painuu kassaan ja pitää semmoisen esijännityksen tälle lukkolevypakalle täällä näin. Niin nämä on tosiaan jätetty tältä välistä pois. Ja nyt tässä vaiheessa pitäisi mitata, että kuinka paljon tässä on tilaa olla näillä osilla. Eli nyt kun täällä on tosiaan kaikki muut paitsi jousiprikat paikallaan, niin mitataan. Tää on tänne pikkusen vammaisen näköinen maussi, mutta kumminkin niin
mitataan tästä tämä matka ja tää on tässä tapauksessa, täällä on tilaa 21,8 milliä. Sitten tämän jälkeen otetaan nämä 2 jousiprikkaa ja nämähän tosiaan on tällainen vastakkain täällä, tai siis kummallakin puolella, mutta kumminkin niin laitetaan tällä, että nämä menee limittäin tällä mallilla. Eli käytännössä nyt kun me pistetään tämä mauseri tähän näin, niin voidaan mitata kuinka paksus nämä on sitten, kun nämä on aivan littuun painettuna tuolla, eli niin lutussa kun nämä menee. Ja näiden nyt yhteenlaskettu, näiden paksuus yhteensä on 5 milliä. Eli nämä vie jo 5 milliä tätä tilaa. Ja sen jälkeen vielä otetaan tämä kansi ja mitataan tämän paksuus. Ja tämä on nyt oli 17 milliä tämä kansi. Eli nyt lisätään se 17 milliä plus 5 milliä näistä. Sitähän tulee 22 milliä. Eli tämän kannen ja näiden jousilevyjen paksuus on jo enemmän mitä tänne mahtuu. Eli se on vähän niin kuin no go. Tuo Bemarin ohje sanoo, että sillä pitää olla 0,1 milliä vielä 0,3 milliä. 0,1 vielä 0,4 milliä rakua. Ja nyt siellä on 0,2 milliä liian tiukka. Eli nyt kun pultetaan tämä vehe kassaan, niin se painaa jo valmiiksi vitusti näitä lukkolepuja yhteen. Ja tää on aivan jumissa tämä perää kassaamisen jäljiltä. Ja tähän piti melko jäätävää meteliäkin siitä sen vuoksi. Ja sitten mä olin väillä, että olisi pitänyt tajuta tarkastaa, vaikka se Racing Diffsi sanoo, että no further modifications needed tälle setille, niin näköjään se ei pidä ihan paikasta. Pitää oikeasti tämä kantaa ainakin meikäläisen tämä lukko yksinkin tapauksessa morata, että se passaa paikalle. Ja tässä nyt sitten tästä kannesta tämä meikäläisen hovikoneesta ja otti tästä millin pois, eli koska nyt se oli 0,2 milliä liian paksu tämä setti. Ja se piti olla 0,1 vai 0,4 milliä raku, eli tässä olisi 0,3 ja 0,6 pitänyt ottaa pois. Mutta mä ajattelin, että kun tää on kumminkin 4 lukko ja mä en sitä esijännitystä tarvi aivan valtavasti, että kunhan sitten kun lähtee luistamaan se puraaseen, niin otettiin vähän enemmän kuin se suositus tästä pois, että saa aavistuksen löysemmän niin normaali parkkipaikkapyörittelystä lukosta, niin siitä on nyt milli otettu pois, että nyt lopuksi sitten kun ajattelin, että jos tätä joka tappaksi joutui koneistamaan tätä näin, niin mä tiedän oliko tämä hommasta mitään hyötyä, koska ideana oli, että tätä olisi tarvinnut modifioida mitenkään, tuossa vaan pultanut kassaan tämä vehkeen, mutta kun tämä olisi kumminkin joutu koneistamaan, niin olisiko että samalla tehdään sitä alkuperäisestäkin, että olisi ottanut millisiästä 4 milliä ja hyönyt kassaan, mutta se nyt meni, tämä tuli vähän astettua turhaan näköjään tämmönen kansi tähän päälle, mutta joo, palataanpa sen perän kassaukseen. Eli muistakaa vaan mitata, että ne on oikeasti mahtunut ja palikat paikalleen ja kannesta otetaan pois, jos ei mahu sinne paikalleen. Tuli taas kato tuon ei pyöri koko moni, pyöri koko moni. Viettäisikö taas tänne pikku selvennyshetki, mitä ollaan tekemässä. Eli tässä on nyt meillä tämä lukkoyksikkö, missä on nämä poskilaakerit tällä sivulla. Nämä poskilaakerit tulee sitten näitä perään poskilaipoja vasten tällainen siellä perässä. Ja sitten näiden laakerien välyys ja tämän lukkoperän asento tuossa, eli pitää tämä hammaskoskus olla kohdallaan ja kaikki nämä laakerit ja jännitykset olla kohdallaan muuta. Niin jotta se saadaan kohdalleen, niin näiden poskilaippojen ja perän kuoren välissä siellä on tämmöisiä simmejä.
Nämä simmit näitä on muistaakseni millisestä 2 milliseen ja näitä säätämällä voi vaikuttaa tällä, että jos sitä vaan toisen puolelle kapeampaa tai paksumpaa, voi säätää näitä laakereiden esijännitystä. Ja sitten kun vaihdellaan kummallakin puolelle, toisen puolelle kapeampi, toiselle paksummin, voidaan tätä liikuttaa hammaskosketuksen muuttamiseksi. Eli käytännössä aina voi koskettaa johonkin täällä perään, eli esimerkiksi vaihdetaan tämä päätylaippa, vaihdetaan laakereita, niin pitää ainakin vähintään tarkistaa, että tämä simmit on oikein paksuiset siellä, että meillä on kaikki oikeassa paikkaa tässä. Normaalisti, jos vaikka purat tämän lukkoperän vaan ja vaihdat vaikka kitkalevyt tänne sisälle, niin silloin ei oikeastaan näihin tarvitse koskea, nehän pysyy semmoisena. Mutta sitten jos vaihdetaan esimerkiksi laakerit, niin pitää vähintään tarkistaa, että se laakereiden esijännitys on sopiva, että ei tule välittömästi tuhoudu se perä, kun lähtee ajamaan. Mutta yleensä laakerit on aika mittatarkkaa kamaa, että niitä nyt tuskin joutuu niiden takia simmailemaan, mutta aina tarkistakaa. Ja se tarkistaminen on ihan mielenkiintoista, koska se ohje on esimerkiksi sillä, että kun tarkistat laakereiden esijännityksen, niin tästä jätetään ratas pois kokonaan ja pyöritetään semmoisella pyörintäkitka-mittarilla, ei niinku tämmöisellä millä pulttia kiristetään, vaan mikä mittaa pyörintäkitkaa. Oliko se nyt 20 newton senttiä pitäisi olla se kitka, kun sitä pyöritetään. Ja se on vähän mielenkiintoinen saahakki sellainen mittari, mutta se nyt käytännössä, jos tietää miltä laakerit tuntuu, kun se on sopiva ja me pyörittelee tätä, että jos on täysin tyhjää pyörii, se on liian löysä. Jos se pyörii jäykästi, niin se on liian jäykkä. Ja se pitää aina sopivan nahkiasti, niin kun uusi laakeri pyörii, niin pyörittämään, että se voi sillä käsi melkein kokeilla, että se on sopiva. Mutta sitten tosiaan, tässä nyt kun vaihdetaan vaikka tämä päätylevy, niin todennäköisesti tämä mitta nyt muuttuu tässä näin pikkusen, niin meidän pitää tehdä sillä, että pidetään täällä tämä alkuperäisen kokoinen, mikä on tämä simmi. Todennäköisesti tämä on nyt ihan ok. Ja sen jälkeen kokeillaan, että onko meillä liian tiukka vai liian löysä tämä. Tässä tapauksessa nyt oli aivan liian tiukka, tämä ei pyrinyt yhtään. Niin mitattiin tämän simin paksuus, se oli 1,7 milliä se oli. Ja sitten meillä on tämmönen läjää kaikista romuperistä kaivettuja simmejä. Ja vaihdettiin sinne 1,8 millinen, mikä sattui löytymään. Sillä se oli aika hyvän tuntoinen tämä näin. Tässä oli suht jämäkkä, mutta toki kun meillä on uudet laakeritkin, niin sekin saattaa aiheuttaa sen. Mutta sitten jos pistettiin seuraava koko, mikä näkyy löytyvän, oli 1,9, niin tämä pyörii aivan niin kuin tyhjää, eli se on silloin löysä. Eli palataan siihen 1,2 tänne puolelle, ja sillä saadaan tämä puristusvoima, mikä näillä eli esijännitys laakereissa sopivaksi. No sen jälkeen kun sitä muutetaan, meidän pitää tarkistaa hammaskosketus, eli lyödään tänne rataspaikalleen ja pyöritetään täältä vetosuuntaan. Ja meillä pitää olla sellaista ainetta tässä rattaassa, mikä näyttää, että mihin kohtaan sitä ratasta se koskee, tämä pinnariratas siellä. Ja sen mukaan mahdollisesti säätää sitten tämän paikkaa vaihtamalla vaikka tänne kapeampi ja tänne paksumpi eri suuntaan. Mutta todennäköisesti tässä vaiheessa sitä ei tarvitse tehdä sitten niin oikeasti kun puhutaan vaikka välityksen vaihosta, niin aina pitää rukata niitä kohdalleen. Tai jos vaikka vaihtaa lukottamaan perään tai sen lukkoperään, niin todennäköisesti aina pitää näitä simmejä ruveta rukkaamaan siinä. Että jos ette niitä rukkaa tai niitä saattaa monesti tuurilla, että jos vaihtaa se avoimen perän lukkoperään, niin se saattaa mennä ihan suorilta samoin simmillä, mutta aina pitää tarkistaa, että ne on oikean kokoiset. Tää yksi olisi varmaan kuule pedi 0,1 milliä paksumpi. Ei näkö. Joo. Tarvitaanko mun penkot täältä sitten? Tää vielä pennu. Kun nää on vähän sinne menossa. Joo, ei haittaa. No mulle tarvii... Tämä on sitten 1,8, eli tässä on heti 2 seuraavaa tarjolla. Onko? Oo. Tähän vaikuttaa ihan hyvältä. Tää on jo ihan ok. Tuossa nyt paikalla oli se 1,8 millinen ja seuraavaksi kokeiltiin 1,9 millistä simmiä. Mä lainan vaan tällaisen. Joo, ja minkä näitä kalastus? Joo. Keseikäs. No ei kyllä. Mä sanoisin, että se äskeinen on parempi kuin se uudet laakerit. Nyt kun sopivat simmit on löytyneet, voidaan lautaspyörä pistää takaisin paikalleen. Se onnistuu helposti pistämällä 2 pultinreikään ohjurit ja lämmittämällä lautaspyörää, kunnes se menee helposti paikalleen. Ainakin haisee tämmöiselle lämmenneelle öljylle. Ainakin haisee tämmöiselle palaneelle öljylle. Jää. Tänään hujahti kun tyhjää vaan.
Hammaskosketuksen tarkistuksesta ei saanut mitään järkevää tallennettua videokameralle, mutta tässä sentää backlashin tarkistus. Oho, melko painava matikka tämäkin kyllä, mutta se olisi tosiaan nyt siinä valmiina, että